Hyvää perjantai-iltaa kaikille katsojille ja tietysti kaikille muillekin, vaikka ette katsokaan. No, kuitenkin, että nyt täytyy semmoinen tunnustus tehdä, että toi mun uuden vuoden lupaus ei onnistunut. Eli mä en pystynyt täyttämään lupausta, että mä lupasin aloittaa tupakan polton, mutta ei musta ollut siihen. Ja nyt joku kysyy siellä, että kokeilinko mä? No mähän en luvannut kokeilla tupakan polttoa, vaan lupasin aloittaa tupakan polton. Eli se olisi vaatinut vähintään askipäivässä heti alkuun ja siitä sitten lisäämistä kahteen puoleen askiin päivässä, kun toleranssi olisi kasvanut. Et se oli niin kuin tavoite olisi ollut. Mutta mä joudun kyllä luopumaan siitä, että musta ei ollut aloittamaan tupakan polttoa. Et uuden vuoden lupaukseni siis, se on siis epäonnistunut, kuten varmasti teillä monilla muillakin, omat lupauksenne. Mutta tämmöisiä me ollaan.